Well, that was a treat, wasn't yeah, it? Yes, it was. Incredible, isn't it? Hienoimpia hetkiä tässä hommassa on, kun kaikki menee putkeen ja näkee, miten ihmiset iloitsevat ehkä kauankin toivomastaan lajista. Hyvän päivän jälkeen ei koskaan tarvitse ostaa oluita, sillä selkään taputtajia kyllä riittää. Ja silloin nimittäin kaikki on hyvällä tuulella ja oluttarjouksia tulee oikealta ja vasemmalta.